IP:llä on ollut tosi iso rooli Rovion historiassa. Voisi hyvin vaikka sanoa niin, että ehkä Roviota ei olisi ilman esimerkiksi Angry Birds IP:tä. Sillä, että me ollaan pystytty kehittämään iso liiketoiminta, mikä pitää sisällään ne meidän mobiilipelit, mistä se IP on myös lähtöisin, mutta ollaan pystytty myös viemään se esimerkiksi lisenssointiliiketoiminnan kautta muille aloille ja uusille yleisöille. Me pyritään suojaamaan aika laajalla kirjolla. Me suojataan patentein erinäisiä teknisiä innovaatioita. Usein me hyvin varhaisessa vaiheessa ruvetaan jo tutkimaan sitä, että mitä sitä pelistä kannattaa suojata erilaisilla trademarkeilla tai vastaavilla. Ja pääsääntöisesti meillä on joko pelin nimi, pelin logo, pääasialliset hahmot. Oikeastaan joka ikinen hahmo, joka tulee esimerkiksi Angry Birds universumiin, niin on jollain tavalla suojattu. Brändi- ja IP-oikeuksien puolustaminen on tärkeää sen takia, että jos niitä ei puolusta, niin kohta niitä oikeuksia ei ole. Pelisuunnittelutiimin on tärkeää tietää ainakin, että millaisia erilaisia IP-oikeuksia on. Mutta ehkä se kaikista tärkein asia, mitä pelin suunnittelutiimin pitää tietää, on myös ne olemassa olevat toisten oikeudet ja miten niitä kunnioitetaan.